Godoy. Saapuu, niin se on hieman ja tämän loppuun tekemään.
Yeah.
Thank you.
Lyon. Thank you.
Yeah.
Hello.
Se on niinku mun mielestä se.
No, olin samaa mieltä Silvalla ja Kalavillasta ja tota Jamista. Yeah.
ja 1-3 on Tarkianen sieltä said? Yeah. It's supposed to still go here. Aye. It says. Well, they